Kiitos Jumalalle, että me olemme saaneet tulla tänne tänä armon päivänä. Ja me ollaan tässä pidetty jo yksi kokous ja Herra ilmestyy siellä ihanalla tavalla. Ja me uskomme, että Herra ilmestyy täällä yhä vain runsaammin ja runsaammin. Mutta älä ole sinä tänä iltana sellainen, niin kuin kiinalainen sananlasku sanoo, että hän, joka ei mitään odota, niin hän ei pety. Älä ole sellainen kuin tämä kiinalainen sananlasku sanoo, vaan odota paljon. Ja sinä tulet tänään tänne sitä varten, että sinä odottaisit Juhalta tai Juhalta, koska me olemme kaimoja. Jos sinä odotat Hannulta tai keneltä muuta tahansa, niin sinä saatatkin joutua kyllä pettymään. Mutta jos sinä olet tullut tänne, että sinä odotat saavasi Jeesukselta jotain, niin sinä et varmasti pety. Minä en voi antaa sinulle yhtään mitään. Minä en voi antaa sinulle en yhtään mitään, minä tiedän sen. Minä olen tyhjä kuin tyhjä astia voi olla. Jos ei Herra minua täytä tässä, kun minä puhun ja anna sitä, mitä minä puhun sinulle, niin sinä et saa minulta yhtään mitään. Minä en osaa puhua, minä en osaa julistaa, minä en osaa opettaa, minä en osaa tehdä sellaisia asioita lainkaan. Ja siihen minä tarvitsen Herran apua nyt tänään enemmän kuin ehkä pitkiin aikoihin. Minä koen vain sydämessäni sitä, että Herra murehtii. Minä koen vain sydämessäni sitä, että me olemme sellaisessa ajassa, että Herra murehtii kovasti. Ja Herra tahtoo koskettaa meitä tänäkin iltana. Herra ei ole lähettänyt teitä yhtäkään tänne turhaan. Herra ei ole lähettänyt yhtäkään teitä tänne turhaan, etteikö hän tietäisi, minkä tähden hän on sinut kutsunut. Ja minä pyydän, että sinä olet sen tähden kuulijainen Herralle, mitä hän puhuu sinulle tänään sydämeen. Vaikka minä puhun sinulle mitä tahansa, niin Herra voi puhua sinulle eri tavalla sydämeesi. Siksi kuuntele tarkasti, mitä Pyhä Henki puhuu sinulle. Me elämme todellakin ihmeellisiä aikoja, ja me emme tiedä, mitä tulee tapahtumaan. Mutta minä olen tullut sinulle, en tänne sinua pelottelemaan millään tavalla. Minä olen tullut tänne sinua rohkaisemaan, kannustamaan ja antamaan sinulle jotain sellaista, millä sinä voit jatkaa eteenpäin. Kun Jeesus tuli tänne maan päälle, hänellä oli tehtävä. Kun Jeesus tuli tänne, se oli valtavaa rakkautta Jumalalta. Ja mä haluan sinulle hetken puhua siitä rakkaudesta, minkälainen on kaikkivaltian isän rakkaus sinua ja minua kohtaan. Tiedäthän sinä, että sinulla on valtava, ihmeellinen, rakastava isä taivaassa. Mieti hetken, minkälaista rakkautta, minkälaista valtavaa huolenpitoa ja minkälaista valtavaa hyvyyttä hän antaa meille, että me saamme kutsua itseämme Jumalan lapsiksi, jotka me olemme uudesti syntyneet ylhäältä. Kun sinä olet syntinen ihminen, mietitkö sitä koskaan, että mihinkä sinun tiesi oikeasti johtaa? Kun sinä ja minä olemme syntisiä ihmisiä, vaikka me olemmekin saaneet pelastua, jos me olemme tunnustaneet syntimiäne, hyljänneet ja tullut Jeesuksen luokse, hänen ristin luoksensa, ja saaneet armon häneltä, niin muista, että sinä ja minä me olemme syntisiä ihmisiä. Muistele sitä, että ennen kuin sait kokea tuon ihanan armon, että mikä oli sinun elämäsi tilanne, mikä oli se sinun elämäsi päätarkoitus ja mistä sinä nautit ja mitä sinä harrastit. Sinä vietit elämää pahuudessa, sinä vietit elämää synnissä ja sinä et ainoastaan viettänyt elämääsi siinä, vaan sinä nautit siitä synnistä. Sinä teit kaikkesi, että sinä sait sinun lihasi himot tyydyttymään ja sinä sait kaiken sen täyttymään, mitä sinun oma mielesi halaji. Ja tänäkin päivänä niin helposti, rakas ystävä, me kuljemme sitä samaa tietä pitkin. Me edelleen saatamme himoita, täyttää himomme, halumme ja elää synnissä. Ja me niin pidämme halpana
ehkä sen työn, mitä Jeesus on tehnyt meidän puolestaan. Minä haluan sinua pysäyttää hetken ja puhua sinulle, että sinä ymmärtäisit, että mikä suuri Jumalan rakkaus on kohdannut sinua ja minua. Että kuinka niin valtava rakkaus on Jumalalla meitä kohtaan, että hän antoi oman ainokaisen poikansa Jeesuksen tulla tänne maan päälle ja kuolla meidän tähtemme. Sinä isä, äiti, isoäiti, isoisä, sinulla on lapsia tai lapsen lapsia ja sinulle ne ovat rakkaita. Sinä tiedät, joka olet synnyttänyt tai olet ollut mukana vanhemmuudessa. Sinä tiedät, kuinka lapsi on sinulle rakas. Voisitko sinä ajatella, kun sinä katsot tätä maailman pahuutta? Voisitko sinä ajatella, kun sinä katsot näitä rikollisia, huumeissa olevia rikollisia, alkoholisteja, ihmisten tappajia, raiskaajia, murhamiehiä? Väärinkäyttäjiä. Voisitko sinä ajatella, että jos Jumala antaisi sinulle sellaisen vallan, että jos sinä oman lapsesi uhraat, niin tuo pahan tekijä, tuo rikollinen, tuo syntinen ihminen saisi pelastua sen kautta? Voisitko sinä ajatella silloin, pysähtyä miettimään, mitä se todella vaatii sinulta? Mitä se todella vaatii sinulta, että sinä voisit uhrata oman lapsesi, että joku toinen voisi pelastua? Tai että jos sinä oman elämäsi uhraisit? Me pääsemme sillä ehkä pienen matkan vain päähän siitä käsityksestä, mitä Jumala sydämessänsä todellakin ajattelee. Kun hän uhrasi oman poikansa Jeesuksen meidän puolestamme. Koko maailman syntien puolesta. Hän halusi, että me pääsemme vapauteen synnistä. Hän halusi, että me tulisimme kuolemaan synnille. Koska Jeesus tuli tänne maailmaan ja hän otti pois maailman synnin. Hän otti pois maailman synnin sinun syntiesi tähden ja minun syntieni tähden. Jokaisen minun rikkomukseni ja sinun rikkomuksesi tähden häntä lyötiin. Häntä lyötiin ja pahoin pideltiin ja hänen rikkomuksensa, meidän rikkomuksemme oli hänen päällänsä. Sinun tähtesi häntä lyötiin. Kuinka monta pahaa tekoa, kuinka monta pahaa sanaa ja pahaa ajatusta on minulla ja sinulla, jonka tähden Jeesusta piti lyödä ja rangaista. Ymmärrä, rakas ystävä, että Jeesus tuli sinun ja minun tähden. Jos hän ei olisi tullut, me kaikki olisimme matkalla helvettiin. Me emme kukaan ole ansainneet pelastusta. Me emme kukaan ainoakaan täällä olija, kuulija, ole ansainneet pelastua. Me ansaitsisimme tuon Jumalan vihan, tuon Jumalan tuomion, koska hänen täytyy tuomita synti. Hänen täytyy tuomita synti, koska hän on oikeudenmukainen Jumala. Hänen vihansa ja hänen tuomionsa annettiin ja lyötiin Jeesuksen päälle. Sen tähden tänä iltana Herra haluaa puhua sinulle, rakas ystävä, että miksi enää me vaeltaisimme synnissä? Miksi me enää eläisimme synnissä, kun Jeesus on kuollut meidän syntiemme tähden? Kuinka me pidämme halpana hänen pelastustyönsä, kuinka me pidämme halpana hänen sovitusuhrinsa, jos me vielä vaellamme synnissä. Siksi sinun ja minun täytyy olla aralla tunnolla, kun me vaellamme tässä uskossa, ettemme enää syntiä tekisi, tahallista syntiä. Niin helposti me elämme valheessa, niin helposti me valehtelemme lähimmäisillemme, me valehtelemme veljille ja sisarille tai kenelle tahansa.
Mutta tiedäthän sinä, että minkäänlainen valheessa eläminen ei ole totuudessa elämistä. Minkäänlainen valheessa kulkeminen ja vaeltaminen ei edes valkoisissa valheissa, jos se tapahtuu jatkuvasti sinun tai minun elämässä. Se ei ole Jumalan tahto, hän ei sitä salli, vaan se on synti ja hänen täytyy tuomita se synti. Mutta tiedätkö sinä, rakas ystävä, että jos sinä vaellat jatkuvassa valheessa ja valehtelemisessa, niin sinun puolestasi ei ole enää uhria. Jeesus ei tule enää uudestaan. Jeesus ei enää tule uudestaan ja kuole sinun puolestasi ristillä, vaan hän kuoli kertakaikkisesti ristillä. Ja siksi hän puhuu tänä päivänä ja jokaisena päivänä sinulle pyhän henkensä kautta, että jos sinä vaellat synnissä ja jatkuvasti elät jossain synnissä, että sinun tulee tehdä parannus. Sinun täytyy kääntyä pois siltä syntiseltä tieltä ja tehdä parannus. Hylätä synti elämä. Ettei Jeesuksen uhri kuolema tulisi turhaksi, ette sinä tallaisi Jumalan pojan verta jalkoihisi, etkä pilkkaisi armon henkeä. Siksi mikä tahansa elämässämme on se synti, joka niin helposti kietoo meitä ja pitää meidät pauloissansa, se voi viedä meidät kadotukseen. Jos emme tee parannusta, emme kuule pyhän hengen ääntä, emme tottele, olemme tottelemattomia. Me emme voi pitää halpana Jeesuksen sovitustyötä, hänen armoansa, minkä hän on antanut. Ja tältä pohjalta, kun me lähdemme vaeltamaan Jeesuksen perässä, niin silloin meillä on arka tunto hänen edessänsä. Silloin me olemme pyhittäytyneet hänelle ja silloin me olemme kuuliaisia hänen sanallensa ja tahdollensa. Ja hän voi käyttää meitä. Tahdothan sinä, että Jeesus käyttäisi sinua enemmän tässä ajassa. Tahdotan sinä, että sinulla olisi voima todistaa Jeesuksesta. Koska sinä olet saanut voiman, kun Pyhä Henki on tullut sinun päällesi. Sinä olet saanut voiman sinä päivänä, kun Pyhä Henki on tullut ja täyttänyt sinut. Että sinä olisit hänen todistajansa. Mutta jos sinulla on synti elämässä, Pyhä Henki ei anna sinulle sitä voimaa. Hän ei ole sinun kanssasi, vaan hän murehtuu ja lähtee pois. Sinä et voi tehdä mitään sellaisia voimallisia tekoja osoittaaksesi elämässä, että Jeesus Kristus on sinun Herrasi ja että hän asuu sinussa, jos sinussa on synti elämä. Mutta Herra kutsuu tänä päivänä sinua parannuksen tekoon. Niin kuin hän aikoinaan antoi jo neuvon kaikille opetuslapsillensa ja apostoleille, jotka hän lähetti. Ja niin kuin Johannes Kastajakin tuli maailmaan, hän tuli julistamaan, että taivasten valtakunta on lähellä, tehkää parannus. Ja taivasten valtakunta on lähellä siellä, missä tehdään parannusta. Siellä, missä synti tuomitaan ja synti julistetaan synniksi ja siellä, missä siitä tehdään parannusta. Pyydetään anteeksi, kadutaan, että ollaan eletty poissa Jumalan tahdosta ja tullaan totuuteen. Sinä et voi pettää, rakas ystävä, ketään muuta kuin itseäsi. Jumalan henki lepää täällä ja Jumalan henki tutkii kaikki syvyydetkin, kaikki salaisuudet hän tutkii. Ja jonain päivänä hän paljastaa niitä niin, että koko seurakunnan edessä hän tuo esille syntielämän. Hän on tehnyt sitä, aina kun herätys tulee, hän tuomitsee synnin. Pyhä henki tulee silloin voimallisesti, ja jos sinä olet rukoillut, että herätys tulisi, niin valmistaudu siihen, että Jumalan vanhurskaat teot tulevat esille. Silloin synti tuomitaan seurakunnassa. Silloin Jumalan henki osoittaa niin selkeästi, että me joudumme menemään polvillemme. Me joudumme menemään polvillemme ja itkemään. Oletko sinä miettinyt, että sellainen on herätys, jolloin sinunkin kaikki asiat tuodaan julki? Ne tulee valoon. Siksi minä sanon sinulle, että valmistaudu omassa elämässäsi, että olisit valmis ottamaan vastaan herätyksen. Koska silloin, kun Jumalan henki laskeutuu seurakunnan keskelle, niin siellä ei syntiset kestä. Vanhurskasten seurakunta on sellainen, jossa syntiset eivät kestä, koska Pyhä Henki tulee paljastamaan kaiken synnin.
herätys tulee tähän maahan sellaisena herätyksenä, että se ei ole mikään nauruherätys, ei se ole mikään tanssiherätys, ei se ole mikään ilotteluherätys, vaan se on herätys, joka laittaa meidät todella aralle tunnolle Jumalan kasvojen edessä, ja hänen tuomionsa alkavat Jumalan huoneesta, eli meistä. Hän tulee ilmestymään niin kovan käden kautta, pyhän henkensä voiman kautta, että me joudumme menemään polvillemme, me joudumme itkemään ja huutamaan, että me saamme tuntea, että me olemme menossa, me uskovatkin helvettiin, ellet Herra sinä anna minulle minun syntejäni anteeksi. Sellainen tulee olemaan tämä herätys, mikä Suomeen tulee. Ja sinä ymmärrät, että se vaatii meiltä parannuksen tekoa. Herra haluaa kutsua sinua tänä iltana kulkemaan sitä kaitaa tietä pitkin. Hän on valmistava sinulle tien, jota sinä kuljet, jos sinä vain tahdot lähteä sitä tietä pitkin kulkemaan. Hän kulki Galilean järven rannalla, hän kulki Juudean maassa ja hän kulki siellä Israelin maassa, kun hän oli täällä maan päällä. Ja hän etsi niitä, jotka lähtivät seuraamaan häntä. Hän etsi niitä, jotka hän oli valinnut kulkemaan hänen opetuslapsinansa. Ja tänä aikana hän tulee etsimään niitä, jotka antavat koko elämänsä Herralle. Hän tulee etsimään niitä, jotka ovat valmiita luopumaan kaikesta. Hän riisuu meidät kaikesta tästä ajallisesta riippuvaisuudesta. Ja hän tulee näyttämään meille todeksi sen, että ne, jotka seuraavat häntä kuuliaisena ja pyhittyvät, saavat myöskin voiman, jolla tapahtuu niitä ihmeitä ja ne merkit, joita hän on luvannut sanassansa. Mutta se vaatii sinulta ja minulta paljon. Se vaatii kaiken. Jeesus kulki ja otti opetuslapset joukkoonsa. Oletko sinä huomannut, että kun hän kulki ja kohtasi näitä opetuslapsia, niin että hän aina sanoi heille, seuraa minua. Hän aina sanoi, että seuraa minua. Esimerkiksi kun hän tuolla Galilean järven rannalla kohtasi nämä Johanneksen ja Jaakobin. Siellä hän kohtasi myöskin Pietarin ja Andreaksen. Niin hän molemmille pari valjakolle, näille veljeksille sanoi, seuraa minua. Hän sanoi Pietarille ja Andreakselle, jotka olivat kalalla siellä, että seuratkaa minua, minä teen teistä ihmisten kalastajia. Ja siinä sanassa ilmoitetaan, että he jättivät verkkonsa, he jättivät veneensä ja he jättivät isänsä. He jättivät kaiken ja lähtivät seuraamaan Jeesusta. Joka ainoa kutsu, minkä hän teki, niin tuotti samanlaisen tuloksen, kun sinä luet evankeliumia. Hän tapasi matkan varrella niitä, jotka hän oli kutsunut palvelemaan koko sydämisesti häntä. Hän etsii tänäkin päivänä niitä opetuslapsia, jotka voivat sanoa seuraavansa Jeesusta. Matteus tuo tulli asemalla ollut publikaani, tuo tullivirkailija, Leeviksi myös kutsuttu. Jeesus kohtasi hänet, niin hän sanoi vain, seuraa minua. Ja Matteus, tämä Leeviksi kutsuttu tullivirkailija, otti kutsun vastaan ja oli niin iloinen siitä kutsusta, että hän kutsui myös Jeesuksen luoksensa syömään, aterioitsemaan hänen kanssansa. Hän jätti ammattinsa. Ja kutsui ystävänsä, muut publikaanit ja syntiset luoksensa. Hän sai heti ottaa vastaan tuon oman kutsunsa. Hän avasi kotinsa ovet kiitollisena siinä, että Jeesus oli tullut hänen luoksensa ja kutsunut hänet palvelemaan Jumalan valtakuntaa. Ja hän teki valtavan työn heti, että hän avasi ovensa. Hän avasi kotinsa ovet ja kutsui syntisiä ja publikaania luoksensa. Jeesus tuli ja aterioitsi hänen kodissansa syntisten ja publikaanien kanssa. Samalla tavalla hän voi kutsua sinua tänä päivänä, että missä tahansa sinä elät ja asut, että jätä sinä kaikki ja tule ja seuraa minua. Minä teen sinusta ihmisten kalastajia. Minä teen sinusta
sellaisen virkailijan, jonka ei tarvitse enää virkansa hoitaa, vaan sinä saat minulta kuninkaallisen viran. Sinä saat minulle sellaisen tehtävän, jonka minä annan sinulle kaikki valtuudet. Ja minä tulen pitämään sinusta huolen. Herra on valmistanut tässäkin maassa jo paljon niitä palvelijoita ja kutsunut niitä elopellolle vainioille tekemään työtä, jotka ovat niin kuin tuon ajan opetuslapset, jotka lähtivät ja jättivät kaiken. Ja tämä ajallinen kaikki, mitä me näemme ympärillä, tämä riisutaan pois meiltä. Tämä lamaksi kutsuttu Jumalan käden väkevä työ, se vie ja riisuu meiltä kaiken pois. Tämän ajallisen turvan, mutta älä sinä pelkää sitä, rakas ystävä, koska Jumalan täytyy tehdä tällaisia tekoja meidän keskellämme, että hänen kirkkautensa voisi tulla suurempana esille, että me voisimme nähdä, kuinka tämä kansa vielä pelastuu. Ei Jumala ole hyljännyt meidän Suomen kansaa, ei Jumala ole kävellyt ohitse tästä kansasta. Ei ole, siis hän on kuullut meidän rukouksemme, hän on vuosikymmenien aikana kuullut meidän rukouksemme, niin kuin oli sotien aikana, hän pelasti tämän kansan, ja niin hän tulee pelastamaan tämän kansan vielä. Halleluja. Ja me tarvitaan vain uskon varmuus ja lujuus ja rohkeus ottaa vastaan se, mitä hän haluaa tehdä. Että hän kutsuu meitä täydellisesti palvelemaan häntä. Etsimään vain hänen valtakuntaansa ja vanhurskauttansa, ainoastaan sitä, niin kaikki muu siinä ohessa sinulle annetaan. Hän tulee järisyttämään meidän ymmärrystämme, hän tulee järisyttämään meidän ajatusmaailmaa, rakas ystävä. Jos sinä mietit, että miten minun perheeni tulee pärjäämään, miten minun elämäni käy, miten toimeentulo, miten kaikki nämä asiat hoidetaan, niin älä turhaan, rakas ystävä, sitä mieti. Sinä et koskaan voi sitä käsittää. Et koskaan voi ymmärtää Jumalan suuruutta. Mutta jos hän sanoo sinulle tänä iltana esimerkiksi, niin kuin hän on varmasti sanonut monta kertaa aikaisemminkin, tule ja seuraa minua. Minä teen sinusta ihmisten kalastajan. Minä teen sinusta minun evankelistani. Minä teen sinusta minun opetuslapseni. Ymmärrätkö sinä, rakas ystävä, ollenkaan, mikä on sinun kutsusi? Ymmärrätkö sinä ollenkaan, minkä tähden Jeesus on sinun pelastanut? Oletko sinä lukenut Raamattu? Vai oletko sinä lukenut jotain fiktiokirjoja uskovien elämästä? Lue, rakas ystävä, Raamattua sillä silmällä, että mitä se kirjoittaa, niin se on totuus tänäkin päivänä. Jos hän sanoo siellä sanassansa, että hän kutsuu sinua palvelemaan opetuslapsena, ja jo sinut aitetaan velvolliseksi vaeltamaan niin kuin hän vaelsi, niin kuin sana ilmoittaa, jotka sanovat hänessä pysyvän, niin kuin sana ilmoittaa ne, jotka sanovat hänessä, eli Jeesuksessa, eli hänen sanassansa, uskossa pysyvän, ovat velvollisia vaeltamaan niin kuin hän vaelsi. Tämä ei ole mikä tahansa tie, rakkaat ystävät. Jeesus on tie, totuus ja elämä. Se ei ole mikään seisokki, se ei ole mikään pussipysäkki, se ei ole mikään piste meidän elämässämme. Se ei ole mikään vain taite ja käännöskohta, sitäkin se on, mutta se on tie. Se on tie, jota me vaellamme ja se on pitkä ja vaivalloinen ja kapea, ahdas tie. Ja siinä aikana meitä riisutaan ja meitä puhdistetaan ja meitä pyhitetään. Ja se on Jumalan työ, jonka hän tahtoo tehdä. Mutta sinun ja minun täytyy, rakkaat ystävät, olla valmiita siihen luopumaan kaikesta, mitä meillä omassa tahdossamme on. Jos sinulla on sydämessä jotain muuta tässä ajassa, perheen jäseniäsi, ystäviäsi, omaisuutta, uraa, harrastus, mikä tahansa sydämessäsi, joka kiinnittyy sinun sydämeesi enemmän kuin Jeesus. Jos sinä et voi Jeesuksen tähden luopua kenestäkään tai mistään näistä, niin Jeesus tulee ottamaan sinulta sen pois. Jos sinä tahdot
pitää kiinni siitä elämästä, mikä sinulla on. Joka elämänsä löytää, hän kadottaa sen. Kun sinä tulet löytämään Herran perässä kulkiessasi elämäsi, kun hän osoittaa sinulle, että mikä on sinun elämäsi, hän tarkoittaa sillä, että hän osoittaa, että mitä on sinun tahtosi, mikä on sinun oma tahtosi sinun elämässäsi, minkälaiseksi sinä olet oman elämäsi laittanut, minkälaiseksi sinä olet oman elämäsi kuvitellut ja halunnut sen, niin sinä löydät, kun Jeesus osoittaa, mutta sinä tulet kadottamaan sen. Tiedätkö miksi? Sen tähden, koska se on sinun tahtosi mukainen elämä. Jos sinä pidät oman tahtosi mukaisen elämän, niin sinä tulet sen kadottamaan, sana ilmoittaa näin. Mutta jos sinä olet valmis kadottamaan elämäsi Jeesuksen tähden, jos sinä olet valmis luovuttamaan sinun elämäsi, kun Herra osoittaa sinulle, mitä sinun elämäsi kuuluu, ja sinä havahdut, että minun tahtoni mukaisesti en voi vaeltaa näin, vaan Jeesus, minä tahdon tehdä sinun tahtosi, ja sinä silloin tahdot luovuttaa elämäsi kaikki osa-alueet hänelle, niin sinä tulet löytämään uuden elämän, jonka Jeesus antaa sinulle. Jos tänä iltana Jeesus puhuisi sinulle pistokokeen omaisesti, että mikä on sinun sydämessäsi rakkain asia, mistä sinä et luopuisi kovin hevillä, ja Herra kysyisi sinulta, rakastatko sinä minua? Hän kysyisi sinulta, rakastatko sinä minua? Sinä miettisit ja vastaisit luonnollisesti, että totta kai Jeesus, minä rakastan sinua. Hän kysyisi sinulta uudestaan ja uudestaan pysäyttäen sinua, rakastatko sinä minua? Sinä voisit alkaa ihmettelemään, mitä sinä kysyt minulta, rakas Jeesus, minä rakastan sinua. Hän kysyisi, että tahdotko sinä tehdä minun tahtoni? Ehkä silloin sinä miettisit, että mitä sinä tarkoitat, Jeesus? Mitä sinä oikeasti tarkoitat, Jeesus, tuolla kysymyksellä? Sinä olet voinut monta kertaa rukoilla ja sanoa kevyestikin, kun on kysytty rukouskokouksessa tai palvontakokouksessa, että haluatko sinä seurata Jeesusta? Haluatko sinä tehdä hänen tahtonsa? Olet voinut nostaa kätesi ylös ja sanoa aamen. Oletko sinä oikeasti varautunut siihen, että Jeesus todella itse kysyy sinulta sitä tänäkin iltana? Hänen tahtonsa, jos tahto tapahtuvan, sinun tahtosi täytyy silloin kuoleman. Sinun tahtosi silloin joutuu menemään ristille. Sinä vain kuuntelet. Mitä Herra sinä tahdot, että minä tekisin? Herra kysyy tänäkin päivänä, niin kuin hän kysyy Jesajalta, kenet me lähetämme, kuka menee meidän puolestamme. Hän kysyy tänäkin iltana, kuka lähtee Herran puolesta, koska Herra ei tule tänne enää kävelemään täällä maan päällä, julistamaan evankeliumia ja opettamaan opetuslapsia kädestä pitäen, kuinka meidän tulisi tehdä työtä. Vaan hän tulee hakemaan omansa pois. Ja hän tulee asettamaan tuomioistuimensa. Siksi hän kysyy tänäkin iltana, kenet me lähetämme puolestamme. Isä ja poika ja pyhä henki kysyvät, lähdetkö sinä? Kun me olemme teitä lähettäneet, kun me olemme halunneet teitä lähettää, lähdetkö sinä? Ja varmasti, jos sinä tahdot tehdä Herran tahdon, niin hän tulee vastaamaan sinulle. Hän tulee ottamaan sinut käyttöösi. Hän tulee antamaan sinulle valtuudet ja hän tulee puhdistamaan sinut kaikesta vääryydestä pois. Mutta tämä ei ole mikä tahansa tie, rakas ystävä. Se on todella vaikea tie. Mutta tänä aikana hän etsii niitä, jotka antavat koko elämänsä Jeesukselle.
Älä mieti sitä, että sinä olet ehkä vajavainen, niin kuin olet. Älä mieti sitä, että sinä olet ehkä sairas, tai liian vanha, tai liian väsynyt, tai jo niin paljon tehnyt Jumalan valtakunnan työtä. Älä mieti sellaisia asioita. Siis hän voi tehdä mitä tahansa, kenenkä kanssa tahansa. Etkö sinä osaa evankelioida? Etkö sinä osaa puhua ihmisille? No sen tähdenhän juuri Herra kutsuu sinua, että hän voisi sinun ottaa käyttöönsä heikkona, vajavaisena, osaamattomana, että hän saisi kirkastaa itsensä sinussa. Jos sinä olet jotain, ei hän pysty sinun kautta kirkastamaan itseänsä. Ei hän pysty käyttämään sinua. Siksi niin monet meistä, me joudumme käymään pitkän ja tuskallisen tien, kun Herralla on niin paljon riisuttavaa meissä, että hän saisi ottaa pois sen kaiken, mikä estää hänen kirkkautensa tulemasta esiin. Ymmärrätän sinä, rakas ystävä, että kuinka suuri tarve on Herralla saada meidät tekemään hänen tahtonsa. Koska jos ei meitä ole hänen käsinä, hänen jalkoja, hänen suuna, hänen korvina, hänen silminänsä, niin tämä kansa hukkuu synteihinsä. Ymmärrätkö sinä, että sinä tarvitset todella kovaa sydämisyydestäsi tehdä parannusta? Sinä elät tämän kansan keskellä, sinun työpaikallasi on ihmisiä, jotka ovat menossa helvettiin. Sinun omassa perhekunnassasi ovat niitä, jotka eivät ole pelastuneet. Ymmärrätkö sinä, rakas ystävä, oikeasti, että sinulla ei ole mitään omaa ansiota ylpeillä tässäkään seurakunnassa, että sinä olet pelastettu? Meidän täytyy hävetä sitä, että me kutsumme itseämme uskoviksi, mutta meillä ei ole todellista hätää ja surua hukkuvista sieluista. Jos meillä olisi todella Jumalan pelko ja arkuus silmissämme, että me tietäisimme, että jos Jumala ottaisi armonsa pois, niin me joutuisimme ihan kaikki sen tuleen. Jos se Jeesus olisi kuollut minun ja sinun puolesta, niin me olisimme kadotettuja. Ja Jeesus tuli etsimään ja pelastamaan sitä, joka on kadotettu. Tutki, rakas ystävä. Sure itse omaa tilasi, rakas ystävä. Minä olen nähnyt niin paljon paatuneita uskovia tässä Suomessa. Minä olen nähnyt niin paljon paatuneita kovia sydämiä. Ja hän on antanut niin kovia sanoja puhua. Ja minä tiedän, että tämäkin sana, niin tämä on Jumalan rakkautta sinulle. Koska Jumala rakastaa sinua. Mutta hän rakastaa myös näitä jokaista, jotka ovat matkalla kadotukseen. Sitä minä rukoilen, että me voisimme nöyrtyä. Missä on seurakunnassa kyyneleet? Missä on seurakunnassa huutoja, murheja, hätä sieluista? Me olemme vain kova sydämisiä ja oma hyväisiä. Nautimme siitä, mitä meillä on. Kyllä Jumala sallii meille nautinnot, ilot ja riemut. Hän sanoo, että iloitkaa. Vielä minä sanon iloitkaa. Ja ilo Herrassa on teidän väkevyytenne. Mutta se on suurin ilo ja riemu, kun me näemme sielujen pelastuvan. Sitä suurempaa iloa ja riemua ei ole taivaassakaan, kun yksi sielu saa kääntyä pahoilta teiltänsä, kun yksi syntinen saa pelastua. Ei tuo hyvä paimenemme, lammasten paimen, joka jättää 99 ja menee etsimään sitä yhtä. Ei hänkään iloitse niistä 99, jotka eivät tarvitse parannuksen tekoa, jotka ovat omasta mielestänsä niin vanhurskaita. Niin kuin tässäkin seurakunnassa saattaa olla, että täällä penkissä vain istuu 99 ja ulkopuolella on se yksi lammas. Ja täällä olevat luulevat, että he ovat niin vanhurskaita, että he eivät tarvitse tehdä parannusta. Opetuslastenkin silmät ja sydämet oli kovettuneet, vaikka he näkivät ihmeitä ilman määrää, ja heidän sydämensä oli paatunut. Ei ne merkit ja ihmeet, ei ne auta. Jeesus nuhteli niitä kaupunkeja, joissa tapahtui väkeviä ja ihmeellisiä tekoja.
mutta he eivät tehneet parannusta. Olkaamme niiden kaltaisia, joita Jumala voi käyttää, jotka murehdimme yhdenkin sielun tilaa. Jos sinä tahdot tänä iltana, että Jumala kohtaa sinua ja muuttaa sinun elämäsi, että sinusta tulee todella hänen seuraajansa, ei hänen armonsa ole mennyt ohitse. Hän tahtoo vieläkin sinulle antaa sen mahdollisuuden, mutta älä mieti, että miten minä voisin palvella. Jätä se Herran huoleksi. Hän on antava sinulle sen tehtävän ja hän antaa sinulle sanat, että sinä voit puhua lähimmäisillesi. Ei meistä kaikista tule niitä, jotka ovat tässä huonossa paikassa tekemässä työtä täällä ihmisten edessä. Ei tämä ole mikään mieluinen tehtävä, mutta jotkut vielä jopa halajavat sellaiseen paikkaan, että puhua seurakuntien edessä uskoville ihmisille. Ei, vaan se ihanin paikka on mennä ja etsiä niitä lampaita, jotka ovat eksyneet ja kadonneet. Se ihanin tehtävä on mennä tuolla ajan keskellä ja saada sana antaa jossain hetkessä ihmiselle, joka on ehkä elämänsä viimeisiä henkosia vetämässä sairaalassa. Ehkä on kärsinyt ja elänyt yksinäisyydessä vanhainkodissa, ehkä palvelutaloissa, ehkä siellä hoitolaitoksissa, ehkä orpoina orpokodeissa, ehkä missä tahansa eksyksissä elämästänsä kaikessa vieroitushoidossa. Tai ihan työssä, harrastuksissa, missä tahansa. Ja kun Jumala laskee sinun astiaasi, joka on särjetty sydän, sen ihanan rakkauden, että sinä alat rakastamaan näitä kadotukseen meneviä, ja sinä haluat mennä sanomaan heille jonkun sanan. Ja kun Jumala valmistaa hänen sydämensä, sinun sydämesi, ja te kohtaatte, vain yksi sana Herralta riittää, niin tämä muuttuu, tämä ihminen, ja sinä saat nähdä, kuinka uudesti syntyminen tapahtuu. Mutta Herra kysyy sinulta ja minulta, tahdommeko me sitä? Olemmeko me oikeasti valmiit astumaan Jeesuksen jalanjälkiä? Olemmeko me oikeasti valmiita kuolemaan itsellemme? Sinulla ei tarvitse olla mitään. Sitä parempi, mitä vähemmän sinulla on, sitä enemmän Herra voi käyttää. Ja hän tulee huolehtimaan. Hän tulee huolehtimaan sinusta. Pietari, tänä päivänäkin kysyy niin kuin hän Jeesukselta kysyi. Kun Jeesus käveli vetten päällä ja tuli, kun myrsky oli tullut. Ja Jeesus tuli ja ilmestyi heille siellä myrskyn keskellä, kun tuo tuuli oli yltynyt. Jeesus tuli ja oli ohitse menemässä heidän luotansa. Mutta silloin he huusivat, että aave siellä menee ja alkavat pelkäämään. Mutta Jeesus tuli heitä varten sinne. Pietari näki ja kysyi, että jos se todella olet sinä, Jeesus, mestari, niin käske minun tulla sinun tykösi, niin minä tulen. Jeesus sanoi vain sanan tule. Pietari otti tuon sanan vastaan, kun hän näki, että Jeesus oli tullut hänen elämänsä myrskyn keskelle, vaikka tuuli pauhasi, ja hän tuli sinne häntä varten etsimään, ja hän sanoi, että tule. Niin sinä voit samalla tavalla ottaa kiinni, kun Jeesus tulee tänä iltana sinun elämäsi keskelle, mikä tahansa on sinun tilanteesi, mikä tahansa on sinun myrskysi sinun elämässä, mikä tahansa on se kova tuuli, joka puhaltaa. Ei se ole aave, joka tulee sinun luoksesi, vaan se on Herra Jeesus, joka tulee. Ja hän tahtoo, että sinä sydämessäsi kiinnität katseesi häneen, et katso siihen myrskyyn, et katso siihen olosuhteeseen, vaan katsot yksin Jeesukseen. Ja sanot, että jos Jeesus sinä todella olet se, joka minä näen olevan tuolla, tulevan auttamaan minua, kohtaavan minua, niin sano vain sanani, minä tulen. Sano vain sanani, minä tulen sinun luoksesi. Ja minä kävelen ylitse tämän kaiken, mikä on tässä minun edessäni, kaiken tämän mustan synkän meren. Minä käsken sitä vaikka väistymään sinun nimessäsi, rakas Jeesus. Hän sanoo sinulle, tule.
Tule rakas tänä iltana Jeesuksen luokse. Tule rakas tänä iltana Jeesuksen luokse. Ja sinä voit kävellä niin kuin Pietarikin tuon veden päällä. Sinä voit kävellä olosuhteidesi ylitse, kun et katso niihin olosuhteisiin. Pietarikin alkoi vajoamaan, kun hän katsoi siihen tuuleen, kun hän koki, että tuulee niin paljon. Aallot pauhaa. Älä katso siihen, vaan katso Jeesukseen. Hän kysyy sinulta tänä iltana. Oletko sinä halukas tulemaan hänen luoksensa? Oletko sinä halukas tulemaan ja ottamaan todella kutsun vastaan, että tämä kaupunki, että tämä kaupunkin ympäristökunnat, että tämä Suomi voisi pelastua? Hän etsii tänä iltana yhtäkin sydäntä, yhtäkin astiaa, yhtäkin vain särkynyttä sydäntä, jonka hän voisi täyttää rakkaudellansa ja ottaa tämän sydämen käyttöönsä. Oletko se sinä tänä iltana? Oletko se sinä tänä iltana, joka voit sanoa Jeesukselle? Tule, tule Jeesus, tule minun tyköni, niin minä lähestyn sinua. Minä tulen sinun luoksesi, olkoon nämä olosuhteet mitä tahansa. Me kiitämme Isää. Me kiitämme Isää sinua tästä sanasta. Me kiitämme Isää sinua tästä illasta. Ja me kiitämme Isää kaikkivaltias Jumala sinua, että sinä olet puhunut meille tänä iltana meidän sydämelle. Ja me tiedämme Isä rakas, että sinä olet meille niin rakas tänäkin iltana. Ja Isä, sinä rakastat sen tähden meitä niin valtavasti, että sinä haluat pelastaa jokaisen sielun. Ja Isä, sinä tahdot johdattaa jokaista, joka kulkevat rukoilleen, Herra, että me eksy tieltämme. Sillä Herra, sinä olet luvannut nimesi tähden johdattaa meitä oikealle tiellä. Ja me kiitämme, Herra, tänäkin iltana, että sinä olet puhunut meidän sydämille. Ja mä rukoilen, Herra, että tänä iltana me voimme tässä hetkessä seurakuntana tulla sinun eteesi. Ja pyytää, Herra, että tutki meidän sydäntämme. Ja mä pyydän, Herra, että anna meidän tässä hetkessä hiljentyä hetkeksi. Ja Herra, mä pyydän, että me voimme laittaa silmät kiinni. Laita ystävä silmät kiinni ja laita pääsi painoksiin. Ja me haluamme tässä hetkessä hiljentyä hetkeksi ja kunnioittaa tässä tilassa kaikkia läsnä olevia. Koska minä tulen kysymään sinulta kysymyksiä. Laita sinä silmät kiinni ja pää painoksiin alaspäin. Emme katsele oikealle, emme katsele vasemmalle, vaan katsomme, Herra Jeesus, sinun hengen silmillä. Ja minä kiitän, Isä, nyt kun me olemme kaikki päät painoksissa ja silmät kiinni ja pää alaspäin luotuna. Minä kysyn, Isä, tässä hetkessä, että tutki näiden rakkaiden, pyydän, että tutki näiden rakkaiden sydämiä. Herra, sinä olet puhunut nyt sanasi. Minun kauttani, sinä on ollut tarkoitus. Ja minä kysyn nyt, ystävä rakas, jos Pyhä Henki on sanan kautta sinulle jotain puhunut, jos Pyhä Henki on koskettanut sinun sydäntäsi ja sinä olet tuntenut, että sinä olet pois poikennut siltä kaidalta tieltä, et ole ehkä mennytkään puhtaasti eteenpäin, vaan olet vaeltanut synnissä, olet vaeltanut tottelemattomuudessa, et olekaan voinut tehdä sitä, mikä Herra on voinut antaa sinun sydämesi jo kauan sitten. Olet ollut tottelematon ja laiminlyönyt hänen kutsunsa. Mutta tahtoisit tänään tulla hänen eteensä ja katua sitä. Synnin tunnossa katua sitä, että et ole voinutkaan olla uskollinen ja kuuliainen palvelija. Opetuslapsi. Ja jos tahdot tässä hetkessä katua ja tunnustaa tämän syntisyyden, Herra kuulee sinua, tahtoo armahtaa sinua. Nosta vain käsimerkiksi hänelle nyt. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, kiitos, kiitos, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, siunaa näitä Jeesus. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, voit laskea kätesi, siunaa Jeesus, kiitos Jeesus näistä käsistä. Kiitos Jeesus, ole siunattu ja ole siunattu sinä, joka nostat kätesi. Kiitos Jeesus, oi kiitos mestari rakas. Voit laskea kätesi alas. Herra on nähnyt sinun kätesi. Me kiitämme Jeesus rakas. Jos sinä olet todella ystävä, kokenut sydämessäsi piston ja tahdot tehdä parannusta. Ja tahdot lähteä seuraamaan Jeesusta tänä päivänä aivan uudella tavalla. Niin hän antaa sinulle mahdollisuuden. Hän antaa sinulle sinun syntisi anteeksi. Hän antaa sinulle syntisi anteeksi, että olet ollut tottelematon.
et ole ollut kuulijainen hänen äänellensä, hänen tahdollensa, hänen sanallensa. Ja minä kiitän Isä näistä kaikista käsistä, jotka nousivat. Minä kiitän Isä kaikista näistä sydämistä, jotka avautuivat sinulle tänä iltana. Ja minä kiitän Jeesus, sinä olet kuollut joka ikisen synnin tähden täällä. Ja sinä tiedät, Jeesus, mitä täällä sydämissä on ollut. Nekin kädet, jotka eivät nousseet, sinä näit muutaman sellaisen, jotka sanoivat sydämessänsä, että minä tahdon. Ja minä kiitän, Herra Jeesus, että minä voin Jumalan palvelijana tässä hetkessä julistaa sinulle, rakas ystävä, sinun syntisi anteeksi annetuksi ja karitsan verellä sovitetuksi. Jeesuksen nimessä ja veressä ole vapaa sinun synneistäsi. Ja kiitos, Herra, että sinun pyhä henkesi koskettaa juuri nyt. Ja kiitos, että pyhä henkesi oikein vapauttaa tästä syntitaakasta, että se on pois pyyhitty, se on merten syvyyteen upotettu. Ja minä kiitän, Herra, että sinä uudistat tämän rakkaat ystävät. Sinä annat heille mahdollisuuden lähteä kulkemaan tätä kaitaa tietä pitkin. Herra, kiitos, sinä kutsut monta tänä iltana seuraamaan sinun jalanjälkiäsi uudella tavalla. Ja Herra, minä siunaan näitä jokaista, minä rakkaudessa siunaan näitä jokaista ystävää, jotka ovat tahtoneet tänään tehdä parannusta. Ja Herra, kiitos, sinä tulet kohtaamaan heitä tulevina päivinä ja viikkoina. Ja Herra, kiitos, sinä armossasi tulet näyttämään heille sen palvelutehtävän ja sen työmuodon, Herra, missä he voivat tehdä sitä työtä. Herra, kiitos siitä, että sinä puhut jonkun sydämelle tällä hetkellä, että katso, rakas lapseni, sinä, joka olet karannut minun sydelystäni ja rakkaudestani vuosikausien aikana. Minä olen tahtonut ottaa sinut kiinni ja tahtonut puhua sinun sydämellesi näitä rakkauden sanoja, mutta sinä et ole uskaltanut tulla minun luokseni. Katso, minä olen rakastava isä. Minä en sinua lyö, minä en sinua satuta, vaan minä nostan sinua ja hoidan sinua. Ja minä tahdon antaa sinulle mahdollisuuden tulla minun syliini, rakkauteeni, jota vailla sinä olet ollut lähes koko sinun elämäsi. Katso, minä jo pienestä alkaen otin sinun kätestä kiinni ja minä kuljetin sinua, mutta sinä karkasit minulta. Ja minä joudun ottamaan sinua uudestaan ja uudestaan kutsuni alle ja tuomaan sinut takaisin niitä eksymyksen poluilta. Ja minä olen armossani ottanut sinut takaisin ja sinä olet nämä vuodet saanut kulkea minun kanssani, mutta sinulla on ollut haavoja sydämessä, jotka sinun on ihmiset lyöneet, ja siksi sinä et ole voinut uskaltaa ottaa minun rakkauttani vastaan. Mutta katso rakas lapseni, minä tänä iltana parannan sinun haavasi, minun elämän henkeni puhaltaa sinne, ja minä kosketan sinun kovaa kokenutta sydäntäsi. Minä kosketan ja parannan ne haavat, sillä sinä olet ollut hyljätty ja sinä olet ollut haavoitettu. Mutta minä tulen ja kosketan sinua nyt ja puhallan sinun niin, että sinä saat kokea, kuinka lämpöni laskeutuu, kuinka minun hoitava rakkauteni tulee, ja sinä saat uskalluksen tulla minun tyköni ottamaan vastaan sen rakkauden, jota minä olen iankaikkisilla käsivarsilla tahtonut sinulle antaa. Ja sanani tulee olemaan sinulle elävä. Jälleen kerran minun sanani tulee olemaan sinulle elävä. Minä siunaan sinua, rakas, tänä iltana. Kiitos, Jeesus. Halleluja. Kiitos, Jeesus, mestari, mitä teet. Kiitos, Jeesus, mestari, mitä teet näiden rakkaiden ihmisten elämässä. Ja Herra, oikein anna voimasi teille, heille, että he saavat olla todistajina, Herra, lähimmäisille ja rakkaille. Minä kiitän, Herra, että tänä päivänä on murtunut monta sellaista niin kuin muuria. Monen ihmisen elämässä on murtunut monta muuria. Ja kiitos, Herra, siitä, että kun sinä olet murtanut näitä muuria, niin, Herra, sinä alat rakentamaan myös. Ja, Herra, nyt sinun muokkaava kätesi käy monen ihmisen elämässä ja sinun muokkaava työsi jatkuu ja sinä saat antaa heille uutta kasvua. Kiitos, Herra, siitä, että tulevina päivinä jonkun elämässä tapahtuu semmoinen uudelleen rakastuminen. Semmoinen uudelleen rakastuminen. Täällä on useampi, jotka saavat rakastua uudella tavalla Herraan. Ja minä kiitän, Herra, että sinun kova puhuttelusi on tuottava sen hedelmän, mitä, Herra, sinä varten sen lähetitkin. Ja kiitos, Herra Jeesus, että täällä syttyy rakkauden tuli. Täällä syttyy rakkauden tuli ja palo jokaisen sydämessä, jotka tahtovat ottaa sen vastaan. Kiitos, että sinun rakkautesi vuotaa tässä hetkessä. Pyhä Hengen kautta sinä vuodatat rakkauttasi tässä hetkessä. Ota vain vastaan, rakas ystävä. Hänen pyhä henkensä vuodattaa rakkautta sinun sydämeesi juuri nyt. Sinun rakkautesi, Jeesus, sulattaa kovankin jää. Sinun rakkautesi murtaa meidän kovettuneen sydämen. Kiitos, Jeesus, mitä teet. Kiitos, Jeesus, sinun rakkaudestasi.
jonka sinä vuodatat näiden rakkaiden sydämiin. Kiitos Jeesus, että sinä annat sellaisen sydämen näille rakkaille ihmisille, jotka tekivät tänään parannusta, että saavat hädän ja tuskan sieluista. Ja heidän murheensa tulee olemaan todellista. Heidän murheensa tulee olemaan todellista rakkautta sieluja kohtaan. Oi ylistys, kunnia sinulle, rakas mestari. Kiitos tästä paikasta, kiitos tästä päivästä. Ja Herra, vahvista tässä työpaikassa näitä palvelijoita, jotka ovat valppaana olleet sinun edessäsi. Herra, katso, sinä näet, kuinka vaara liikkuu tässä palvelijoiden päällä. Herra, kiitos siitä, että sinä varoitat palvelijoitasi. Herra, että siellä on vaaratilanne tulossa. Oi Herra, mestari rakas. Kiitos Herra Jeesus, että tulee tilaisuus, jonka voisi tarttua hanakasti, joka tulisi olemaan hedelmällinen työ, joka tulee olemaan sellainen, joka tuntuu ikään kuin unelmien vastaukselta, tulee olemaan ikään kuin unelmien ja toiveiden täyttymys. Mutta Herra haluaa puhua sinulle palvelija, teille palvelijat, jotka olette vastuutehtävässä, älä lankea tähän houkutukseen. Katso, Herra ei ole valmistanut sitä sinua varten, vaan Herra koettelee sinun uskollisuutta ja kuuliaisuutta, koska tämä työ, mitä sinä olet tehnyt nöyränä, pienellä paikalla, sydämesi rakkaudesta minuun, sanoo Herra, minä olen sen nähnyt ja kuullut, ja minä olen sinua nöyryyttänyt, minä olen sinua kasvattanut, ja minä olen sinua valmistanut sitä suurempaa tehtävää varten, johon minä olen sinut luvannut asettaa ajallani. Mutta katso, tämä on koettelemus, jonka minä olen laittanut sinun eteesi, ja tämä työ, tämä tarjous, tämä palvelutehtävä, tämä hedelmällinen avautuva työ, se tuntuu sinusta valtavalta rukousvastaukselta. Se tuntuu sinulta siltä, että taivaat avautuvat, jos minä tämän tästä saan nyt. Mutta ole luja, ole vahva, sillä se, mitä sinä tulet saamaan, on paljon isompaa, paljon parempaa, paljon menestyksekkäämpää sielujen voittamisen kannalta. Mutta älä nyt lankea tähän ansaan, sanoo Herra sinulle. Tutki tarkoin, ja Herra sanoo, että hän tulee vahvistamaan tämän vielä sinulle selvästi. Hän tulee vahvistamaan tämän sinulle vielä selvästi. Ja sinä olet tämän asian, kun se tulee sinun eteesi. Sinä olet kestävä. Sinä olet kestävä. Sinun tekisi mieli. Sinun tekisi mieli, koska sinä olet kulkenut, rakas ystävä, pitkän matkan. Ja sinä olet kokenut niin kovia menetyksiä elämässäsi. Ja niin paljon ympärillä olevien pilkkaa ja halveksuntaa ja hyljintää. Ja sinä haluaisit ottaa tuon ajallisen palkkion jo vastaan, mikä on luvattu sinulle jo menneinä vuosina. Mutta kestä, kestä palvelija tämä. Kestä tämä koetus. Niin Herra tulee siunaamalla siunaamaan sinua, ja hän tulee antamaan sinulle kaiken, minkä hän lupasi. Kestä tämä, rakas veli, Jeesuksen nimessä. Oi ylistys, kunnia sinulle, Herra Jeesus, mitä teet. Oi ylistys, kunnia, Herra Jeesus, mitä teet. Herra, sinulla on todella ihmeellinen suunnitelma täällä paikkakunnalla, ja me kiitämme siitä. Me oikein ylistämme siitä ja riemuitsemme siitä, että Herra, perhekunnittain alkavat ihmiset pelastumaan. Kiitos Herra siitä, että perhekunnittain alkavat ihmiset pelastumaan. Herra, ettei perheestä vain yksi jäsen, vaan että perhekunnittain alkavat ihmiset pelastumaan. Me kiitämme ja ylistämme ja palvomme sinua, Herra Jeesus, että sinä teet ihmeellisen työn. Sinä teet ihmeellisen alaupeuden työn tällä paikkakunnalla, että perhekunnittain alkavat pelastumaan. Oi mestari rakas. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Ja minä tahdon vielä muistuttamalla puhua sinulle, mitä henki muistuttaa, että tulee koetuksen ajat tässä vielä jatkumaan. Ja sellainen, että koetellaan monia näitä palvelustehtäviä ja työmuotoja. Ja että silloin pitäisi olla niitä rukoilijoita, niitä esirukoilijoita, jotka kantavat näitä, jotka ovat työnäyn saaneet sydämellensä. Ja minä edelleen muistutan siitä, että mitä Herra puhui tuossa alussa jo, että nämä palvelijat, jotka ovat saaneet Herralta työnäyn liittyen tähän paikkakuntaan, näitä 4-5 on sellaisia avainhenkilöitä, että teidän täytyisi rukouksessa olla yhtä. Teidän täytyisi etsiä toinen toisianne ja etsiä se yhteinen työnäky, koska te ette kukaan pysty selviytymään yksin siitä. Te tarvitsette toinen toisianne, ja se vaatii teiltäkin nöyrtymistä, se vaatii teiltäkin kuolemista, ja joku semmoinen vanha kaunakin saattaa olla siellä, joka vielä kummittelee siellä perällä, joka ei ole vieläkään poistunut kokonaan.
se ajatuksiin on noussut aina välillä. Pyyhkikää pois kaikki Jeesuksen veren alle. Antakaa anteeksi toisillenne. Pyytäkää anteeksi. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Hallelujaa.